kun siinä luki tämän Volvo, niin mulla Ruotsi tuli mieleen. Joo, joo. Mutta tuota, niin siinä on... Mutta otetaan alkoskelaisia entisiä. Ei, meidän työkaveri on ollut, niin se mutta tuli käymään. Ihan tuota ikkunaa vasten ota. Niin, en ota. 128 vuotta vanha kauppa. Joo. Että se on, perinteitä on kaupalla. Niin. Ja kerropa siitä jatsarista, että kuinka... Tämä on kaikista paras kenkä jatsari kuipuilla. Ja sitten tuo varsi on tuommoinen, että kun se kävellessä joustaa, ja se on kevyt saapas. Pohja on, että kuipohja ei jäykisty pakkasillakaan, että ei ole liukas. Kyllä. Tämä on eniten myyty kenkä, mitä minä myyn tästä kaupasta. Pussihousuja ja jatsareita. Joo. Ja menekkiä on. On. Joo. Pussihousu on miesten housusta ylimääräisesti eniten myyty housu, mitä minä myyn tästä kaupasta. Niin. Nyt on näitä kaikkia vanhoja autojätisöjiä, maamoottorimiehiä, mopokerholaisia ja muuta. Ne pukkeupi sitten sitä mukaan. Joo. Pitää olla kampeekin. Kyllä. Kyllä. On tämä hieman erikoinen kauppa on kyllä, ja tuota, se onkin se vetonaula varmaan teillä. Niin se on. Matkailijatakään pitäisi olla tehty kauppaa oravan nahkailla ja lintuilla ja saarirahalla ja Suomen rahalla ja pankkikorttiilla ja euroilla ja Arkankeli ja Pietarin välillä. Se on tuommoinen Vienan karjalaisperäinen kauppa, että moni kyllä iso isä perustanut. Me sukuaikoina tullut tuolla Vienasta. Se ensimmäinen kauppias, se meni takaisin Vienaan 1907 ja perusti oman kaupan. Ja sitten sillä on ollut velimies, joka on ollut siellä rajan takana kauppias, sitten ollut kauppiaan poikia. Niin silloin kun on raja ollut auki, niin ne on Arkankelista hevosilla tuonut oravan nahkoja ja lintuja ja muita. Ja tästä sitten kuljettaneet hevosella Ouluun ja sieltä junalla Pietariin ja Pietarista tuoneet ne kankaat ja liinipullukkiin ja muuta. Se on se Oulun ja Arkankelin väli yksistään, mikä ne hevosilla kulki, niin kauan kun raja oli auki, niin yli 2000 kilometriä. No. En tiedä kauan kun kesti se matka, vaikka kuitenkin kulkivat. Se ei ollut niin nuukaa, että jos menee vähän joitakin päiviä enemmän. Ei. Minä luulen, että olisiko Suomen vanhin kauppa, joka näin vähin muutoksin toimii. Joo. Tässä ei vuodessa, ennen oli kauppa tässä yhdessä vuodessa, tästä myytiin kaikki elintarvikkeista kaikista lähtien. Tässä on ensimmäiset tapetit ja tiskit ja hyllyt ja niin. Tuossa sen kummemmin muutettu. Kyllä.